Porin lauantaiehtoista ja latausta puuttunut, kun ässät kohtisi rakkaan naapurinsa Lukon Satakunnan derbyssä. Antti Laaksonen pääsee heti avauserän ensiminuuteilla yksin läpi, mutta ässävahti Jussi Rynnäs on ohittamaton. Yhäkauden avausvoittoaan verivihollisestaan hakeva ässät saa aihetta riemuun ottelun toisella ylivoimallaan. Christian Kudrots ja Tomas Saborski tekevät esityön ja Tommi Huhtala ampuu paluukiekosta kauden 13. osumansa. Kolmen ottelun tappioputkensa torstaina katkaisut Lukko nousee rinnalle ylivoimalla toisen erän alussa. Justin Morrison jättää kiekon viivaan ja Tomi Pettisen pyssy puhuu. Lukko karkaa päätöserän alussa 2-0 vastaan, mutta tällä kertaa syöttö olisi ollut poikaa. Myöhemmin erässä Isomäellä nähdään paikallisotteluiden arvon mukainen torikokous Huhtalan kyseenalaisen taklauksen jälkeen. Maaleja ei ottelu enää varsinaisella peliajalla kuitenkaan tarjoa. Peli venyy lopulta aina voittomaalikisaan asti, jossa ässiltä onnistuu Tuomas Huhtanen sekä ottelussa 45 kertaa torjuneen Mikael Tellqvistin hassuttava Antti Mäkilä. Niin päässä ottaa varmasti maukalta maistuvan kauden ensimmäisen voittonsa Lukosta.